mukava käyttää puheenvuoro Suomen kansanedustajan, hallituspuolueen kansanedustajan jälkeen. Uskon ja toivon, että nuo sanat olivat myöskin hallituksen virallisia sanoja, koska tiedän joukon, että hän varmasti on uskollinen hallituksen soturi tässä hallituksessa, mikä tällä hetkellä valtaa pitää tässä takana olevassa talossa. Mutta vakavasti ottaen, näinhän täytyy olla. Jos me mietimme Suomea ja mietimme Eurooppaa, minkä päälle me olemme rakentuneet, mitkä ovat meille tärkeitä arvoja, me tiedämme, että meidät on kutsuttu puolustamaan demokratiaa, ihmisoikeuksia, mielipiteen vapautta ja oikeusvaltioperiaatetta. Ja sehän on se syy, miksi me olemme tänään täällä. Sain olla 10 vuotta Euroopan parlamentissa, sen Israel-delegaatiossa, Euroopan Israel-ystävissä, ja meillä oli siellä hyvin laaja valikoima ihmisiä erilaisista poliittisista perheistä. Vahvimpia olivat sosialistit, mutta myöskin meitä liberaaleja ja konservatiiveja oli mukana. Ja miksi he olivat mukana niin voimakkaasti? He ymmärsivät sen, että Euroopan unioni ja Euroopan unionin valtiot ovat 60 vuotta sitten, kun Euroopan unioni on syntynyt ja koko ajatus, se on syntynyt holokaustin tuhkan päälle siinä ymmärryksessä, että me haluamme rakentaa Euroopan, jossa ei enää sellaisia kauheuksia tapahdu niin kuin holokaust oli. Euroopan, jossa on demokratia, jossa on ihmisoikeudet, mielipiteenvapaus ja oikeusvaltioperiaate, ja ne ovat jakamattomia arvoja. Ja näistä on pidettävä kiinni. Valitettavasti vain. Me emme aina ole olleet uskollisia tälle kutsulle. Ja olemme pala palalta alkaneet suhtautumaan erillä tavalla eri maihin demokraattisiin yhteisöihin. Yksi esimerkki, mikä on ajankohtainen tällä hetkellä. Me tiedämme, että ei vain Israel demokratiana ole terrorismin hyökkäyksen kohteena. Vaikkapa Nigeria. Te tiedätte, että siellä Boko Haram järjestö haluaa rakentaa islamilaisen yhteiskunnan Pohjois-Nigerian ja hyökkää jatkuvasti Nigerian hallintoa vastaan. Mutta missä on se media, joka sanoo, että Boko Haramilla on oikeus siihen? Ei missään. Mutta kun sama tuodaan Israeliin, terroristijärjestö Hamas, joka haluaa pyyhkäistä Israelin pois, tuhota sen demokratian, tuota sen kansan, niin sanotaan, että niin, mutta kun nyt on erilaisia syitä ja ei näin. Meillä pitää olla Suomella, Suomen eduskunnalla, kansainvälisellä yhteisöllä, Euroopan unionilla samat standardit kaikkiin maihin, kaikessa toiminnassa.